достаточно, хотя щелку охотника спадает. Juhlaa ja tätä juhlapäivää tähän Fortumin padolle. Minä olen Pirja Arponen ja tänään juhlitaan täällä padolla ja Fortumilla oikein tuplasti. Sillä historiallinen Fortumin Imatran vesivoimalaitos on tuottanut uusiutuvaa energiaa jo 90 vuotta. Eli vietämme tänään 90-vuotispäivää ja sekä voimalaitospadon peruskorjauksen valmistumista. Imatran vesivoimalaitoksen vihkeesi vietettiin siis tasan 90 vuotta sitten, 25.5.1929. Vesivoimalaitos oli tuolloin Suomen suurin voimalaitos ja nuoren valtion ylpeyden aihe. Vihkeässä puheessa todettiin muun muassa, että uuden voimalaitoksen sähkön tuotanto riittää Suomen tarpeisiin ikuisiksi ajoiksi. No, Suomessa uusiutuvan ja päästöttömän vesivoiman rooli on vuosien saatossa hieman muuttunut, mutta silti nyt päivälleen 90 vuotta myöhemmin Imatran voimalaitos on edelleen Suomen suurin vesivoimalaitos ja suurin uusiutuvan energian tuottaja Suomessa. On siis syytä juhlaan. Fortumin juhlapuheen tulee pitämään sähkön tuotannon johtaja Tiina Tuomela. Ole hyvä. Hyvä juhlaväki. Todella mukavaa, että olette lähtenyt liikkeelle ja tulleet tänne Imatran vesivoimalaitokselle juhlimaan meidän uutta patoa. Ja tuossa matkalla vähän jännitettiin, että minkälainen ilma täällä on ja hyvällehän täällä näyttää. Kiva, että ei sada ja toivotaan, että voidaan vierailu tehdä hyvissä olosuhteissa. Mutta niin kuin tuossa alustuksessa kerrottiin, niin päivälleen 90 vuotta sitten täällä Imatralla vihittiin käyttöön Suomen suurin voimalaitos. Ja tänään meillä on ilo tosiaan juhlistaa vesivoimalaitoksen padon peruskorjauksen valmistumista ja voimalaitoksen 90-vuotispäivää. Silloin kun tämä voimalaitos valmistui vuonna 1929, niin tällä oli todella suuri merkitys nuoren tasavallan kansalliselle itsetunnolle. Voimalaitoksen vihkeessä puheessa ennustettiin, että silloinen sähköntuotannon määrä riittäisi ikuisiksi ajoiksi kattamaan Suomen sähkön tarpeen. Tuolloin voimalaitoksessa oli 3 koneistoa, tänään koneistoja on 7. Ja voimalaitos tuottaa 1 terawattitunnin, joka vastaa enää alle noin 1% Suomen vuosittaisesta sähköntarpeesta. Mutta niin kuin äsken kuultiin, niin silti Imatran vesivoimalaitos on edelleen Suomen suurin uusiutuvaa energiaa tuottava vesivoimalaitos. Vesivoiman osuus vuosittaisesta sähköntuotannosta Suomessa on noin 20%. Voi tuntua vähän pienelle määrälle, mutta sen merkitys Suomen sähköjärjestelmälle on suurempi ja merkitys kasvaa koko ajan.
sääolosuhteista riippuvaisen aurinko- ja tuulivoiman lisääntyessä uusiutuva vesivoima on tärkeä sähköjärjestelmän tasapainottajana ja se rooli tulee entisestään korostumaan. Vesivoiman merkityksen energiavarastoinnissa voi ymmärtää viimeistään, kun pääsee kävelemään tuonne peruskorjatun padon harjalle. Padon taakse on vesimassa, padottu paljon vesimassaa ja energiaa niin paljon, että sitä ei voi korvata akkuteknologialla tai kuluttajan sähkönkäyttöä ohjaamalla. Vesivoiman rinnalla akkuteknologia ja sähkönkulutuksen ohjaamisella on kuitenkin tärkeä merkitys ja rooli sähköjärjestelmän tasapainottamisessa. Imatran vesivoimalaitos on paitsi Suomen suurin vesivoima, myös Suomen tunnetuin vesivoimalaitos ja yksi Suomen vanhimmista ja kuuluisimmista turistinähtävyyksistä. Kuuluisaksi voimalaitoksen ovat tehneet kesäiset koskinäytökset ja voimalaitoksen sijainti keskellä Imatran kaupunkia. Yhteistyö Fortumin, aikaisemmin Imatran voiman ja Imatran kaupungin välillä on aina toiminut hyvin. Hyvä yhteistyö on tärkeää ja voimalaitoksen keskeisen sijainnin vuoksi Imatran kaupungin sydämessä yhteistyö onkin hyvin tärkeää. Me Fortumissa ollaan vuosikymmenten aikana investoitu Imatran voimalaitoksen kehittämiseen, nykyaikaistamiseen ja turvallisuuteen huomattavia summia. Voimalaitosta on laajennettu 3 koneiston laitoksesta 7 koneiston laitokseksi ja 90 vuotta vanha pato on 2 viime vuoden aikana peruskorjattu kestämään 10 vuosia eteenpäin. Rakennus- ja peruskorjaushankkeet ovat työllistäneet monia Imatran alueen ammattilaisia. Me myös kehitetään vesivoimaa jatkuvasti. Markkina muuttuu, teknologia muuttuu ja sen vuoksi me otamme käyttöön myös uusia vesivoimaan liittyviä innovaatioita. Ruotsissa testaamme parhaillaan vesivoimalaitoksen ja akkuteknologian yhteiskäyttöä. Ja kukapa tietää, ehkä Imatrankin voimalaitoksen kupeeseen ilmestyy joskus tulevaisuudessa sähköä varastoiva ja lyhyen sääntöön soveltuva akku. Vesivoimalaitoksen peruskorjausurakan valmistumisen kunniaksi avaamme tänään patoalueen kaikille kiinnostuneille muutamaksi tunniksi. Patosillalta avautuu upea näkymä Vuokselle. Sitä ei kovinkaan usein pääse padon päältä ihastelemaan. Juhlapäivän kunniaksi olemme rakentaneet teille myös lyhyen energiapolun padolta kaupunkipuron kautta voimalaitokselle. Seuraamalla padolle, puistoon ja voimalaitokselle pystytettyjä infotauluja saatte paljon vesivoimaan liittyvää kiinnostavaa tietoa ja opitte ehkä myös jotain uutta kaupunginne tunnetuimmasta nähtävyydestä. Etenkin lapset voivat yhdessä aikuisten kanssa pohtia, minkä sanan infotauluissa olevat kirjaimet muodostavat. Voimalaitokselle olemme pystyttäneet pienen historiallisen valokuvanäyttelyn. Lisäksi halukkaat voivat tehdä pienen virtuaalisen kierroksen voimalaitoksen uumenissa tai kurkistaa ikkunoista konesaliin, jossa 7 turbiinia parhaillaankin ottaa Vuoksesta energiaa talteen ja muuttaa sen puhtaaksi hiilidioksidipäästöttömäksi sähköksi. Ja sitten illalla juhlapäivän kunniaksi järjestämme kello 18 perinteisen koskinäytöksen, josta sekä Imatran kaupunki että Imatran voimalaitos ovat tulleet tunnetuiksi vuosikymmenten saatossa niin Suomessa kuin maailmallakin. Lopuksi mä haluaisin kiittää
vielä kaikkia teitä, että olette tullut paikalle. Ja erityiskiitos tämän patoprojektin tiimille, toimittajille ja kaupungille. On hienoa, että patu ollaan saatu korjattua ja se on turvallinen. Toivottavasti taas seuraavat 100 vuotta. Näillä sanoilla haluaisin toivottaa teille kaikilla mukavaa, energistä juhlapäivää. Kiitos, Tiina Tuomela. Kaikki imatralaisethan tietää, että tämä Imatran vesivoimalaitos on osa Imatran kaupunkikuvaa ollut aina. Vesivoimalaitoksen sisätiloihin on välillä järjestetty myös tutustumiskierroksia, mutta ei kovinkaan usein. Mutta tänään teillä yleisöllä on harvinainen mahdollisuus, sillä tänään yleisö pääsee ensimmäistä kertaa tuonne padolle, niin kuin Tiina äsken sanoikin, energiapolulle. Ja varmasti jokainen jo odottaa kovasti, että pääsee tuonne padolle katsomaan, että miltä tämä meidän ihana kaupunkimme Imatra näyttää tuolta padolta ja miltä Imatran koski kivisenä näyttää. Kannattaa hyödyntää tämä hieno mahdollisuus. Padon peruskorjauksen yhteydessä padon päällä olevaa kulkusilta on levennetty, kuten huomaatte, ja asennettu kaiteet. Eli hieman uudistuksia tullut tänne padolle. Vielä ennen energiapolun avaamista pyydän tänne padolle Imatran kaupungin edustajan, kaupungin hallituksen puheenjohtaja Anna Helminen. Ole hyvä. Oikein hyvää iltapäivää minunkin puolesta ja ensinnäkin Fortumin edustajille lämmin kiitos siitä, että näette ja koette Imatran voimalaitoksen niin tärkeänä omassa liiketoiminnassana, että näette, että sinne on tänne järkevää investoida ja sillä investoinnilla on myöskin tulevaisuutta. Imatran kaupungin puolesta, paitsi että haluan kiittää teitä, niin siitä investoinnista, niin kiittää myöskin pitkästä historiasta. Ja niin kuin tässä on tullut jo esille, niin yhteistyö on toiminut erittäin hyvin. Meillä on pitkä historia yhteistä asiaa Imatran ja koko Suomen eteenpäin viemiseksi nimenomaan hyvinvoinnin tuottamisen näkökulmasta. Silloin kun tätä patoa on aikanaan rakennettu, niin tämä merkitys paikallisesti on ollut hyvin merkittävä jo pelkästään työllistämisen näkökulmasta. Sama 90 vuotta myöhemmin pato investointina on tarjonnut myöskin paikallisille yrityksille ja työntekijöille erittäin paljon työtä ja sitä kautta myöskin hyvinvointia tälle alueelle. Ja siitä kyllä niin kuin vilpitön kiitos yhtiölle, koska päätökset tänä päivänä tietysti tapahtuu muualla kuin paikallisesti. Ja silloin hyvän yhteistyön ymmärtäminen ja paikallisuuden ymmärtäminen on äärimmäisen tärkeää. Me ollaan historiallisesti merkittävällä paikalla. Imatra on ihan Suomen mittakaavassa ensimmäinen matkailun synnyinsija. Ja on erityisen hienoa, että yhtiö, joka toimii kuitenkin kilpailuilla markkinoilla, ymmärtää tämän matkailun merkityksen Imatralle. Se, että meillä on mahdollisuus turistinähtävyytenä avata tuota patoa ja ikään kuin ajaa ei hyödyksi, vaan hukaksi koskinäytösten ajan vesivoimaa, niin on iso merkittävä asia paitsi imatralaisille, niin myöskin koko Suomelle ja myöskin meidän kansainvälisille turisteille. Ja uskon ja toivon, että hyvä yhteistyö tältä osin jatkuu ja voidaan tulevaisuudessakin nauttia vesivoimasta ja sen myötä sitten myöskin koskinäytöksistä. Yhtiön merkitys paikallisesti on ollut useassa muussakin tilanteessa kuin pelkästään tämän padon ympärillä. Meillä on pitkässä historiassa tehty Fortumin kanssa hyvää yhteistyötä kaavoituksen osalta. Meillä on yhteisiä projekteja Ivon alueen osalta. Ollaan tehty tiivistä yhteistyötä meidän kaupunkikehityksen näkökulmasta. Meillä on aivan upea kaupunkipuro tuossa hiljattain valmistunut, joka on myöskin seurausta siitä, että kaupungilla on ollut vahva näkemys ja tahto saada aikaan uusia elementtejä paitsi kuntalaisten ilostuttamiseksi, niin myöskin matkailulliseksi nähtävyydeksi. Ja se ei onnistu yksin, vaan siinä tarvitaan hyvää yhteistyötä. Ja,
ja myöskin näkemystä ja tahtoa sitten yhtiöpuolelta. Ja siitä edelleen todella, todella iso kiitos yhtiölle. Kaikki varmaan malttamattomana odotamme jo pääsyä tuonne padolle, niin haluan tässä ihan lopuksi, paitsi tietysti kiitosten myötä, toivottaa kiitoksia menneisyydestä, mutta ennen kaikkea yhtiölle menestystä liiketoiminnassaan ja sitä kautta investointeja meidän imatralaisten hyväksi. Kiitos. Kiitos Anna. Ja vaikka kello ei olekaan ihan sitä 3:30, milloin ilmoitettiin, että padolle tämä energiapolku aukeaa, mutta missä Tommi Wikström siellä on, niin vaikka ei olekaan, niin kai me nyt päästetään ihmiset tuonne energiapolulle. Kyllä. Tervetuloa kaikki. Avataan portit ja lähdetään kiertämään toi energiapolku ja sitten vilkaisemaan, miltä voimalaitos näyttää sisältä. Eli hyvä yleisö, tervetuloa energiapolulle. Ensimmäistä kertaa yleisö pääsee siis padolle ihastelemaan Imatraa ja Imatran koskea. Ja muistakaa, että energiapolku jatkuu siis tuonne kaunista kaupunkipuroa vartta pitkin. Siellä on vihreitä merkkejä, joita seuraamalla pystyy kulkemaan sitten voimalaitokselle asti. Ja siellä on niitä infotauluja, joissa on mielenkiintoista tietoa vesivoimatuotannosta Imatralla, että niitäkin voi mielenkiinnolla lukea. Ja sitten voimalaitoksen puolella puolestaan on mahdollisuus tutustua sen historialliseen valokuvanäyttelyyn sekä virtuaalisesti pääsee kurkistamaan myös sinne voimalaitoksen sisätiloihin niitä VR-lasia käyttäen. Mielenkiintoista sekin. Ja nämä voimalaitoksen näyttelyt ovat auki kello 17 asti. Eli 5 asti pystyy käymään tätä energiapolkua ja nauttimaan tuolla padolla. 5 asti sitten laitetaan kiinni ja 5:30 aikaan suljetaan liikenne tuosta sillalta. Ja 6 tosiaan on sitten tämän juhlapäivän huipennus eli koskinäytös. Mikäpä muukaan. Kannattaa hyödyntää nämä kaikki upeat tilaisuudet. Ja tänään siis vietetään Suomen suurimman vesivoimalaitoksen, Fortumin Imatran vesivoimalaitoksen 90-vuotispäivää. Ja nyt tervetuloa energiapolulle. Ja aikaa tosiaan on sinne 5 asti, että voi tehdä kierroksen aika monta kertaa. Riippuen siitä, kuinka nousit sinne täysin nopeasti, joita energiaa pois tuon kuulostaa. Mutta kannattaa nyt käyttää tämä. Kerrankin jännä asia, niin Gracias.
Kato, mikä laite tää on. Tää on tietysti.
Toiselle puolelle et vaan se yli. Yeah.
tässä on portaat haasteelliset, niin tästä voi jatkaa ihan suoraan hitamme ja mennä tuosta silloin hyvin. Ai niin, tässä on. Ja sitten mun kuitenkin.